Hyvää päivää, se olen minä Jurpo Jarppinen ja arvaatteko mitä? Kun Games on jälleen ilmainen peli. Eli klassinen Dungeon Keeper on nyt ilmainen seuraavat 40 tuntia. Tai 45 tuntia, jos haluat olla pilkunnussia. Eli, miksi ladata se paska Dungeon Keeperille paskalle tabletille, jos sinä kerran voit saada sen alkuperäisen Dungeon Keeperin ilmaiseksi sinun tietokoneelle. Ja minä vihaan tablettikäyttäjiä, koska ne luulee, että kaikki tablettipelit on hyviä, ja ne ottaa kaiken paskan hyvin vastaan, esimerkiksi Flappy Bird. Minä vihaan väkivaltaisia tablettipelejä! Hyi vittu perkele saatana vittu jumalauta! Minua alkaa pikkuhiljaa vituttamaan tällainen vitun väkivaltaisuudella pelleily! Minä olen Jurpo Jarppinen ja muistakaa se, ja jos minä vielä kerran näen tällaisia väkivaltaisia saastuja tableteilla, minä tulen ottamaan teidän tabletin teidän kädestänne ja sen jälkeen minä tungen sen suoraan sinun perseestä sisään! Kiitos.